Oikeastaan summauksena ja yhteenvetona, niin ihan muutamia sellaisia huomioita palautan vähän mieleen tässä yhteisesti, että mitä on aamupäivän aikana puhuttu ja mitä myös itselle on jäänyt mieleen. Mehän lähdettiin liikkeelle siitä paneelikeskustelusta, missä hahmoteltiin tilannekuvaa, ja niin kuin alivaltiosihteeri Peltonen sanoi ihan avaussanoissaan, niin lähtötilannehan Suomessa on hyvä. Suomella tällaisena teknologisesti kehittyneenä maana on kaikki edellytykset ottaa sellainen niin sanottu digiloikka, mistä tässä nyt on päivän aikana puhuttu, ja digiloikka myös näissä lupa- ja valvonta-asioissa. Hyvä lähtötilanne siinäkin mielessä, että suurimmalla osalla meidän kansalaisista ja etenkin liiketoiminnan harjoittajista on niin kuin erinomaiset valmiudet uusien teknologioiden hyödyntämiseen, sähköiseen asiointiin ja näin poispäin. Oikeastaan jopa niin hyvä, että sieltä suunnalta tulee kovia odotuksia sitten julkiseen sektorin suuntaan. Sieltä odotetaan sujuvampia, paljon nykyistä sujuvampia, helppokäyttöisempiä palveluja, ja näitä huolia ja haasteita tässä viimeisimmissä puheenvuoroissa tuli erityisesti. Ja tähän huutoon nyt sitten on vastattava, ja luvat- ja valvontakärkihanke yksi vastaus siihen. Alussa kuultiin myös paljon semmoisia hyviä onnistumisia ja hyviä esimerkkejä, semmoisia best practices-esimerkkejä, mitä on nyt jo tehty. Meillä on Kemidigi ja Kimmo Peltonen puhuu siitä, Marja-Leena Rinkineva kertoo näistä Helsingin kaupungin esimerkkeistä, International House Helsinki, Rantojen Helsinki ja niin poispäin. Mutta siinä samallahan meille tuli myös hyvin niin kuin konkreettisesti esille se, että sähköisen asioinnin kehittyneisyydessä on valtavia eroja, että hallinnon tasot edelleen toimii hyvin erillään. Ja niin kuin siinä keskustelussa ja monissa muissa, mitä on käynyt, tämä siiloutuminen tullut esille, että valtionhallinto on hyvin siiloutunutta. Mikä taas sitten korosti sitä, että kuinka paljon tarvetta on sille palvelukerrokselle, mistä sitten Karja Päivi puhuu, että sitä tiedonkulkua pitää parantaa. Ja mä olin tosi iloinen, että siinä Päivin esityksessä tuli myös niitä kustannus-, tuottavuus-, tehokkuushyötyjä, joita on niin kuin ulos mitattavissa ihan konkreettisesti, ja mitä on todennettu. Tiedän, että Jussi Kleemola, mä en tiedä, onko Jussi täällä vielä paikalla, mutta on niitä erityisesti myös tutkinut ja haarukoinut. Mutta sitten tietysti puhuttiin jonkun verran myös niistä haasteista jo siinä alkumetreillä. Erityisesti tuli esille ehkä kaksi isoa haastetta. Tuli ne lainsäädännön haasteet, että kuinka vielä lainsäädännössä on paljon tehtävää sen tiedonkulun sujuvoittamiseksi. Ja samalla kuitenkin huomattiin se, että tietosuoja-asiathan on ehdottomasti pidettävä kunnossa. Sellaisten mukanahan tällainen järjestelmä elää ja kuolee. Ja puhuttiin myös sit uudelleen ajattelemisesta. Se, mistä vähemmän puhuttiin ja mikä tuli ehkä myöhemmin sit päivässä esiin, oli tämä kysymys siitä, että kuka ottaa pallon siitä vastuun kokonaisuudesta sekä taloudellisesti että sen johtovastuun. Ja hienoa, että tässä päivässä on hyvin korostunut myös se, että tämä ei missään nimessä ole mikään työ- ja elinkeinoministeriön projekti, vaan yhteistyötä, 25 virastoa, useita palvelumuotoilukokonaisuuksia, mutta sitten aikanaan, kun jokainen hanke joskus päättyy, niin millä tavalla se siitä jatkuu, mikä taho niin sanotusti pyörittää toimintaa ja mistä siihen toimintaan tulee rahat, niin se on ainakin ulkopuolisen silmiin varmasti semmoinen niin kuin tuhannen taalan kysymys, mikä pitää selvittää. Sitten semmoinen ihan käytännön niin kuin inhimillinen kysymys, mihin ei niin paljon puhuttu, oli tämmöinen ihan klassinen muutosvastarinta, mikä ehkä on ollut tässä vähän niin kuin jarruna myös sen ajattelutavan muutokselle, mikä on ihan luonnollista, että varmasti sellaiseen on jokaisessa virastossa ja viranomaisten yhteistyössä joka puolella törmännyt, että jotenkin muutos on aina vaikeaa, mutta kuitenkin samalla tunnistetaan se, että muutos on sitä helpompi, mitä aikaisemmin siihen tartutaan. Ja tuossa toisella aivolohkolla, kun mietti teitä kuunnellessa, että mikä siihen on ratkaisuna, niin varmaan tässäkin täytyy ajatella semmoista jonkinnäköistä niin kuin win-win-ajattelua luoda ja tehdä niin kuin näkyväksi. Ehkä näiden lukujen myötä, mitä Päivikin esitteli ja mitä Jussi Kleemola on tutkinut, että kuinka siitä on hyötyä jokaiselle osapuolelle sitten, kun siihen lähdetään liikenteeseen. Mutta se uudelleen ajattelemisen tärkeys ja merkityshän näissä on korostunut näissä puheenvuoroissa. Sitoutumisen tärkeys, me hengen luominen, hiileen puhaltaminen ja ne top 5 asiaa, mitä paneelissa tuli, oli siis asiakasymmärrys, dialogi, tahtotila, yhden luukun periaate ja yhteistyö. No, paneelin jälkeen me saatiin sitten terveisiä alivaltiosihteeri Päivi Nergiltä. Hän korosti nimenomaan tätä yhteistyötä. Hän oli oikeastaan kaksi pääpointtia. Toinen oli tämä yhteistyö ja iso oppi siitä, että näitä digitalisaatiota ja tehtyjen hankkeiden oppeja hyödynnetään yhdessä.
Ja toinen pointti hänellä oli tämä kokonaisvaltaisen näkymän tärkeys, että kuinka tässä on otettu tämä palvelumuotoilun näkökulma hyvin erilaisiin lupa- ja valvontaprosesseihin, mikä on arvokasta, että asiakas antaa tietonsa vaan yhteen kertaan, ja näitä tätä samanlaista niin kuin sovellusta ja kerrosta voidaan soveltaa hyvin erilaisiin toimintatapoihin. Ja mikä oli erinomaisen hienoa, että kun meillä on kuitenkin tällaisia hyvin kehitettyjä malleja, Kemidikin yhtenä esimerkkinä, että kuinka ne ideana on, että ne integroidaan tähän prosessiin, että ne on niin kuin kaikki toimii toistensa kanssa, ja mielenkiintoista ehkä tuolla sitten myöhemmissä keskusteluissa kuulla, että miten se koordinointi hoidetaan käytännössä, sen täytyy Karja haastatella siitä lisää myöhemmin. Päivi ja Karihan siis tosiaan avasi meille sitä, että missä tällä hetkellä mennään ihan konkreettisesti, kuinka ne ensimmäiset toiminnallisuudet on otettu käyttöön viime kuussa, lisää tehdään koko ajan, kaikki saadaan kuntoon vuoden loppuun mennessä ja myös sitten asiakkaille tämä palvelu avautuu tämän vuoden aikana. Ja oliko se niin, että yli 40 toiminnallisuutta vuoden loppuun mennessä. Ja vieläpä sillä tavalla, että se järjestelmä tarjoaa sitten tietoa kaikista tarvittavista luvista parhaimmillaan toimiessaan, että kun haen tätä palvelua, niin ota huomioon nämä ja nämä asiat. Tässä päivässä tosiaan korostui paljon tämä toimintatapojen muutos ja sen vaikeus, ja Aino Ikäheimo sitten kertoi vähän, millä tavalla siihen on tulossa tukea ja kuinka se tuki on lähtenyt liikkeelle. Hänellä oli nämä 4 oikeastaan osa-aluetta, missä sitä tukea tarjotaan: johtaminen, organisointi, kulttuuri, toimintamallit ja muutosagentit virastoissa, joita täälläkin meillä on soluttautuneena pari kappaletta joukkoon, niin näiden kanssa sitten yhdessä rakennetaan nyt tässä vaiheessa niitä tuen työkaluja ja löydetään ratkaisuja niihin. Ja lopuksi kuultiin sitten tosiaan tässä vielä tätä asiakkaiden ääntä ja ehkä siitä muutama tärkein ehkä puheenvuoroista se huomio, että se muutos on välttämätön. Satun ajatuksissa hyvin tuli se esille, kuinka sitä tarvitaan, ja tärkeintä nyt hallitusohjelman neuvotteluihinkin viitaten on turvata tämän hankkeen jatkuminen ja maaliin saattaminen. Nähtiin aika puhuttelivia ne kalvot siitä, kuinka paljon yritysten investoinnit on jäänyt jälkeen muista Pohjoismaista, ja varmasti tässä on yksi vastaus myös siihen, mikä on kilpailukyvyn kannalta tärkeää, mikä on avainasemassa, kun luodaan sellaista kilpailukykyistä toimintaympäristöä. Ja tuosta Janna Riikosen puheenvuorosta niin haluan nostaa ihan sen asian, että kuinka jokainen tapaus on yksittäistapaus, ja yksi luukku ei tarkoita niin kuin yhtä pyöreää reikää kaiken muotoisille palikoille, ja se oli minusta erittäin hyvä huomio. Ja se jollakin tavalla resonoi tuon Kimmo Peltosen puheenvuoron kanssa siinä, kun sanoit, Kimmo, että sähköinen ei niin kuin tällä niin kuin ratkaista kaikkea, vaan me tarvitaan myös tämmöistä yksilöllistä huomiointia, ja siinä oltiin niin kuin samalla aaltopituudella. Kone voi hoitaa rutiiniasioita, mutta parhaassa tapauksessa se vapauttaa nimenomaan, Jannan sanoi, niitä resursseja sit siihen tapauskohtaiseen käsittelyyn. Ja jotenkin se, mikä tuli teidän molemmille, että asiakkaalle puhutaan yhdellä äänellä, oikeastaan mullekin vasta heräsi se, että yhden luukun periaate niin kuin tarkoittaa myös yhden luukun periaatetta molempiin suuntiin. Et tarjotaan kerralla kaikille tietoa, mutta sieltä myös sit se yksi ääni sinne asiakkaan suuntaan on arvokas. Eli summa summarum, niin Petri Peltosen sanoi varmaan se tärkein asia tässä nyt sitten, minkä hän antoi meille siinä avaussanoissaan ikään kuin tämän päivän tehtäväksi, olisi tämä löytää se yhteinen tahtotila digiloikan ottamiseen ja sitoutua sen hankkeen toteuttamiseen. Ja ainakin näiden puheenvuorojen perusteella, mitä tänään on kuullut, niin sellaista yhteistä tahtotilaa hyvin vahvasti on. Ja kukaan ei varmasti kyseenalaista tämän tarpeellisuutta ja välttämättömyyttä suorastaan, ja yhteinen toive myös siitä, että sille riittää resursseja sen menestyksekkääseen toteuttamiseen jatkossakin. Rusetiksi tälle päivälle niin mä haluan pyytää vielä Sirpa Alitalon, teollisuusneuvos Sirpa Alitalon, tänne eteen ikään kuin omistajan, hankkeen omistajan roolissa ja ohjausryhmän varapuheenjohtajan roolissa kertomaan vielä, että tässä oli tämmöisiä hajahuomioita itseltä ja summausta päivästä, mutta Sirpa, kerro vielä omasta näkökulmasta, mikä sinulle jäi päällimmäisenä mieleen tästä päivästä? Oli niin loistava kyllä tuo summaus tuossa, että ehkä vaan ne ajatukset, mitä itselleni jäi tuossa mieleen, niin tässä lopussa oli tämä elinkeinoelämän iso kuva, ja se oli minusta aivan erinomainen päätös sille, että mistä me ollaan tänä aamuna keskusteltu. Että sen toimintaympäristön rakentaminen sellaiseksi, että siinä on helppo yrittää ja siinä on helppo toimia liike-elämässä, niin on ihan erinomaisen tärkeä teema tässä meidän kokonaisuudessa. Ja pitää mielessä, että tämä muutos on ihan välttämätön. Me tarvitaan uudenlaisia tapoja tuottaa ne julkiset palvelut niin, että ne on mahdollisimman sujuvia.
Ja kun me niitä tuotetaan, niin se asiakaslähtöisyys, nimenomaan se, että lähdetään liikkeelle asiakkaan tarpeesta, varmistetaan, että meillä on se oikea tieto. Tieto liikkuu asiakkaan mukana siellä, missä se asiakas milloinkin kulkee, ja ne prosessit on kokonaisuutena uudistettu. Ja se liittyy siihen toimintatapaan muutokseen, jossa on kysymys siitä meidän yhteistyöstä, että me osataan yhdessä kehitellä nämä ratkaisut, nämä palvelut. Ja ehkä voisi sanoa, että tärkeää olisi se, että me teemme kukin oman työmme niin hyvin, että kaverinkin on helppo onnistua. Niin silloin sen yhteistyön kautta me saadaan nämä uudet ratkaisut käyttöön ja sujuvat prosessit sinne asiakaskenttään. Kerro vielä lopuksi. Tämä oli vanhan hallituksen, väistyvän hallituksen kärkihanke. Miltä se jatko näyttää? No, semmoista kristallipalloa valitettavasti ei vielä ole, että uskaltaa kovin paljon sanoa, mutta minusta alivaltiosihteerit hyvin viestivät tuossa omissa videotervehdyksissään siitä, että tämä asia on tärkeä. Kärkihankkeet on perustettu sen takia, että sieltä haetaan eväitä myöskin sitten tälle jatkolle niiden toimivuuteen ja toimintamalleihin liittyviin asioihin. Joten mä uskon, että me löydämme kyllä sieltä tulevankin hallitusohjelman kokonaisuudesta sellaisia lokeroita ja osa-alueita, joihin nämä nyt menossa olevat kärkihankkeet, mukaan lukien tämä luvat ja valvonta, niin löytää sitä jatkoevästystä. Ja niin kuin sanottu tuossa, niin näillä nykyisillä resursseilla me vielä toimitaan tässä tämän vuoden loppuun, ensi vuoden loppuun, ja varmistetaan, että saadaan sellainen ratkaisu, että niiden seuraavien mukaan lähtevien palvelukokonaisuuksien on ikään kuin helpompi seurata sitten sitä valmisteltua polkua, kun nyt tässä on kokeilujen kautta haettu sitä parasta mahdollista kehittämisen tapaa. Eli hyvällä tiellä ollaan ja matka jatkuu. Kiitoksia Sirpa järjestäjien ja myös omasta puolestani tässä vaiheessa oikein lämpimät kiitokset kaikille seminaarin puhujille, kaikille keskustelijoille, asiantuntijavieraille ja videon välityksellä myös kaikille kahdelle alivaltiosihteerille, jotka toivat oman tervehdyksensä. Kiitoksia myös teille, hyvä yleisön mielenkiinnosta ja aktiivisesta osallistumisesta täällä Marina Congress Centerissä. Kiitoksia myös siellä webinaarin ääressä olleille ja kaikkea hyvää hankkeen jatkotyöhön ja ei muuta kuin oikein aurinkoista kesän odotusta kaikille. Kiitoksia.